Joo, toukokuun viimeinen sunnuntai 2025. Vuohenputkes vastaista taistelua, ettei tää leviä tänne pionipenkkeihin ja alppiruusuun ja pensasmustikoihin. Niin tästä nyt ei lapiolla, vaan talikolla käännetään nämä juuret esiin ja ravistellaan, kuten muukki ei toivotut rikkakasveiksi luokiteltavat. Ei ole tarkoitus nyt ruveta vetämään vuohenputken lehtiä, vaikka näin keväällä sekin kävisi ravinnoksi. Kuulemma aika huikea on kilohinta jossain helsinkiläisessä ravintolassa salaattina, mutta en rupea sitä erikseen tässä raastamaan ja leikkimään jänöä, vaan kerään kaikki nämä vuohenpitkän juuristot talikolla kääntäen ja kippaan sitten menemään muille maille vierahille. Periaatteessa ne pitäisi olla kai poltettavaa kaatopaikkaa jätettä eikä yleisroskista, kertaa rikkaruohot aina lisääntyy, mutta minkäs teet. Katsellaan tilaukset, talonmiespiha ja puutarhatyöt Tampere talousalueella. Ollaan yhteyksissä talonmiespalvelu@gmail.com ja puutarhan kitkentä jatkuu. Se on moro. Talikko ja tarvittava laatikko, mikä kerätään ja ravistellaan mullat takaisin. Se on moro.